Tässä on seuraavan sahauskoneen terä, 900 millinen pyöräsahan terä. Sillä olisi tarkoitus tehdä tammikuussa kilometrin jääkarusella. Täällä on SKS:n planeettavaihteisto, yhden suhde 7. Ja sitten voidaan vielä hieno säätää nopeutta vaihtamalla tähän näin erikokoisia hammaspyöriä. Tuossa niitä itse asiassa on. Eli yhden suhde 7 tai voidaan tehdä yhden suhde 4 tai yhden suhde 11. Järeä vaihteisto kestää tämän käytön. Sitten tässä on 400 kuutioinen moottori Virtasenkaupasta. Ja tämän hienon mekaniikan on toteuttanut siis AK-koneistus. Työntökahvalla runko. Aivan mahtava. Plus sitten toi tärkeä turvallisuutta ajatellen tämä suoja.